Nyt on uutta olutta. Eli Kekkonen. Kekkonen olutta. Joo, täällä löytynyt uutuus, eikä maistetaan no sitten. Mimmosta on Kekkonen. Vittu kun kuohuu. Ei Kekkonen kyllä noin saate, saatana. Mä en tykkää ollenkaan tästä, tää kuohu vittu. Muuta pitää kuvailla, niin mieto oluen maku, aika mieto. Mut jotenkin sellainen raikas ja hyvä oluen maku tulee esiin. Voin suositella tätä. Kyllä tää esimerkiksi karhun voittaa. Ehdottomasti. Tää on oikein sellaista hyvää, elikkä suosittelen.